Ja näin saadaan tälle torstaille uusi ohjelmasarja alkuun, Kajaanin seurakunnan kuulumisia, joka kuullaan nyt siis torstaisin ainakin vuoden loppuun saakka kello 18 alkaen ja uusintana sunnuntaina. Ja nyt meillä tänään ensimmäisessä ohjelmassa esillä on erityisesti Kajaanin seurakunnan talousasiat. Seurakunnan kirkkoneuvoston kokous järjestettiin nyt tiistaina 25. päivä marraskuuta, jossa kirkkoneuvosto käsitteli muun muassa seurakunnan toimintasuunnitelmia ja talousarvion ensi vuodelle 2015. Kirkkoherra Marko Miettinen, mitenkä te kuvailisitte Kajaanin seurakunnan toimintaa vuonna 2015 näin kasvatuksen, palvelun ja julistuksen näkökulmasta? Niin, meillähän juuri oli piispan tarkastus, jossa meillä oli ulkopuolisia arvioitsijoita arvioimassa sitä, mitkä vahvuudet Kajaanin seurakunnalla on, ja aika yksimielinen näkemys oli siitä, että niin palvelutoiminnan kuin kasvatustoiminnan osalta Kajaanin seurakunnan toiminta on hyvin vahvaa ja monipuolista. Ja näillä vahvuuksilla saimme hyvin paljon hyvää palautetta ja tunsimme, että siinä näistä vahvuuksista käsin meidän on hyvä jatkaa ensi vuonnakin toimintaamme. Julistustoiminnan osalta on kysymysmerkkejä nimenomaan se, että kuinka tavoitamme niitä, jotka eivät niin aktiivisesti osallistu seurakunnan toimintaan, ja se on nykypäivän haaste, joka on kaikilla seurakunnilla. Ajatuksena on, että pyrimme kuitenkin, niin kuin piispa Toivo, luomaan sellaista kodikkuutta seurakunnan tilaisuuksiin, jossa jokainen kirkkoon tullut voisi kokea, että sinne on hyvä tulla ja että sieltä saa sellaisen kokemuksen, että kannattaa tulla uudestaankin, jos ei ole vähän aikaan ollut. Näitä kehittämisajatuksia meillä tässä tulee olemaan, ja mitä piispakin antoi meille tehtäviä, niin juuri jumalanpalveluksen osalta yritämme kehittää tätä toimintaa. Sanoittekin tuossa, että seurakunnilla on yhtäläiset haasteet. Mitä voisitte katsoa olevan erityisesti Kajaanin seurakunnan toiminnan vahvuudet? No kyllä meillä on hyvä ja sitoutunut henkilöstö, motivoituneita työhönsä, ja samoin meillä on hyvin laaja vapaaehtoistyö ja toiminta. Ja edelleen haluamme kehittää tätä puolta toiminnassamme, kun taloudelliset resurssit heikkenevät. Toivomme, että osaisimme tätä organisaatiota myös kehittää niin, että sinne mahtuisi lisää vapaaehtoisia ja niin, että olisi kaikille mielekkäitä tehtäviä, että ei vain tulla istumaan seurakunnan tilaisuuksiin, vaan osallistumaan ja luomaan ja suunnittelemaan yhdessä niitä työntekijöiden kanssa. Tässä meillä on suuria kehityshaasteita ensi vuonna. Suomessa on paljon kirkkoon kuuluvia, jotka eivät aktiivisesti osallistu seurakunnan toimintaan, eivätkä käy Jumalan palveluksessa ja näin edelleen. Myöskin Kajaanissa seurakunnan haasteena on heikosti jäsenyyteen sitoutuneet. Kuinka seurakunta heidät toiminnassaan ottaa huomioon? No se on juuri sellainen kysymys, josta olemme paljon keskustelleet, että tavoitamme kyllä nuoria rippikoulussa ja sen jälkeenkin sitten isossa toiminnassa, mutta sitten tulee tämä vaihe, kun nuorilla alkaa opiskelut, moni muuttaa toiselle paikkakunnalle, ja erityisesti tämä suuri muutto vaikuttaa juuri tähän siteeseen omaan seurakuntaan heikentävästi. Ja tokihan meillä Kajaanissakin on opiskelijatyöhön panostettu, meillä on opiskelijapastori, joka tekee työtä opiskelijoiden keskuudessa. Se haaste siinä on se, että kuinka siihen elämäntilanteeseen, jossa ei vielä olla oikein asetuttu aloilleen, niin saataisiin kuitenkin sellainen yhteys syntymään siihen joko kotiseurakuntaan tai siihen opiskelupaikan seurakuntaan. Että sittenhän meillä, kun muodostetaan perheitä ja syntyy lapsia, niin sitten alamme taas enemmän tavoittamaan. Esimerkiksi perhekerhotyö on hyvin laajaa ja tavoittavaa. Mutta siihen jää semmoinen katvealue, jossa tätä kysymystä meidän täytyy sitten paljon pohtia edelleenkin, miten sitä sidettä voitaisiin vahvistaa, koska ehkä siinä myös se on, että nuoret aikuisetkin pohtivat elämänsä suuntaa ja valintoja, ja on paljon muita toimijoita kuin seurakunta. Kilpailemme sellaisilla markkinoilla, joissa medialla on suuri valta ja vaikutusvalta. Ja yksi ajatus on, että yritämme vahvistaa tätä meidän mediassa toimimista ja sosiaalisen median panostusta
että sellainenkin todettiin tässä piispan tarkastuksen aikana. Tuossa tosiaan oli piispan tarkastus. Minkälaisia evästyksiä saitte piispan tarkastuksen yhteydessä Jari Jolkkoselta toiminnan kehittämiseen? Saimme häneltä hyvin paljon rohkaisua ja kiitosta ja sellaista ymmärrystä, että olemme tehneet hyvää työtä ja tietysti ne ongelmat, mitä meillä on, ei ole meistä johtuvia, vaan ajan henki muuttuu, ihmisten kiinnostuksen kohteet muuttuvat ja silloin tämä hengellisen elämän hoitaminen ei siellä päällimmäisenä kaikilla ole. Mutta niin kuin tuossa jo mainitsin, että se jäi mieleen, että hän tätä tämmöistä kodikasta kotiseurakuntaa halusi pitää esillä ja kyllä se ainakin minuun vetosi, että antoi hän tunnustusta tehdylle työlle ja tokihan sitä kehittämistehtävää meillä on jatkossakin. No talous on tietysti yksi asia. Suomi elää taantumassa ja globaali ongelmahan se on, näkyy kuntatasolla myöskin seurakunnissa. Kirkkoneuvosto esittää kirkkovaltuustolle, että se hyväksyy vuoden 2015 talousarvion. Talousjohtaja Toivo Sistonen, kuinka kuvaisitte Kajaanin seurakunnan taloudellista tilannetta ensi vuonna 2015? Meillä oli tosiaan kirkkoneuvoston kokous ja kirkkoneuvosto hyväksyi yksimielisesti tuon talousarvioesityksen 2015. Palaan vielä tuohon piispan tarkastukseen, että siinähän arvioitiin myöskin talouden ja hallinnon hoitamista ja me saimme erittäin hyvää arvosanaa myöskin pitkäjänteisestä talouden ja hallinnon hoitamisesta ja siitä on niin kuin hyvä ponnistaa. Jos ajatellaan tuota 2015 talousarviota, ja siihen liittyviä asioita, niin voi tietysti ensin todeta, että talousarvio on tasapainossa, eli tulot ja menot kattavat toisensa tällä hetkellä, mutta siihen ei pidä luottaa. Ja jos ajatellaan noita haasteita, mitä meillä on sitten, niin meillä on aika monia haasteita, mitkä tuli myöskin tuossa piispan tarkastuksessa esille. Piispa aika selkeästi tuossa loppupuheenvuorossaan kyllä totesi, kun puhuttiin esimerkiksi YT-menettelystä tai YT-neuvotteluista, että meillä ei ensi vuonna niitä ole. Mutta jatkosta ei niin kuin sillä tavalla voi olla varma. Riippuu siitä, miten tämä yleinenkin taloudellinen kehitys tavallaan kulkee sitten. No mitä ovat Kajaanin seurakunnan talouden painopisteet? No, meillä on itse asiassa aika monta. Sanotaan haasteita, eli henkilöstömenot on yksi, eli jos ajatellaan, että 65% kaikista toimintamenoista on henkilöstömenoja, niin se on erittäin tärkeää. Se on itse asiassa se kivijalka, jonka varassa talouden tasapaino toisaalta menotaloudessa liikkuu. Ja toisaalta on sitten esimerkiksi kiinteistömenot, niihin pitää erityisesti nyt puuttua. Ja kolmanneksi tietysti äärimmäisen kova menokuri. Että tuo raami, mikä nyt kirkkoneuvostossa hyväksyttiin, siis nollabudjetti käytännössä, niin sen pitää. On keskusteltu myöskin tuloveroprosentin korottamisesta. Mehän korotimme tuloveroprosenttia pari vuotta sitten ja piispan tarkastuksessa tuli esille, että olisi pitänyt korottaa aavistuksen verran enemmän. Mutta tässä tilanteessa se ei ole ainakaan luottamushenkilöiden mielestä mahdollista ja meidän täytyy sitten omiin keinoin tasapainottaa tämä talous. Kirkkoneuvosto hyväksyi kokouksessaan myös Kajaanin seurakunnan henkilöstöstrategian. Mitenkä sen sisältöä kuvailisitte? Me voidaan Markon kanssa yhdessäkin siihen vastata, mutta omalta osalta, kun puhuin tuosta henkilöstömenoista, niin toisaalta puhutaan ehkä tämmöistä Kajaanin seurakunnan sopimuksesta vähän samalla tavalla kuin Kajaanin sopimuksesta, eli rauhoitetaan tämä tilanne ja ei puhuta YT-menettelystä eikä mistään muusta ja halutaan, että henkilöstö on mukana tässä kehittämisessä ja sitoutumisessa. Nyt ehkä se asia, mihin tuossa henkilöstöstrategiassa tartutaan, on lause, jossa puhutaan henkilöstövähennyksistä. Siellä todetaan, että seuraavalla valtuustokaudella tarkoittaa 4 seuraavaa vuotta. Ensi vuoden alusta niin seurakunnan tulisi vähentää 6-7 palvelussuhdetta, siis virkaa tai tointa vakinaisten osalta, ja se on ihan kova vaatimus, mutta toisaalta mahdollinen toteuttaa kyllä. Eikä ehkä mene kuitenkaan sillä tavalla, että turvaudutaan tämmöisen normaaliin eläkepoistumaan, että me joudutaan sisäisesti varmaan virkajärjestelyitä tekemään täällä. Ja talousjohtaja Toivo Sistonen tuossa siirsi pallon kirkkoherra Marko Miettiselle. Niin, meillä laadittiin tämä henkilöstöstrategia ja siinä on monta ydinkohtaa. Ensinnäkin on työn johtaminen, siihen tulee kiinnittää huomiota.
niin, että jokaisen työnkuva on mielekäs ja tehtävänkuva selkeä ja että työhön liittyvistä asioista voidaan yhdessä keskustella. Edelleen jokaisen tulee voida kiinnittää huomiota omaan työhyvinvointiin. Siitä jokainen työntekijä on henkilökohtaisesti vastuussa, mutta myös työyhteisö kokonaisuudessaan. Kun on hyvinvoiva henkilöstö, niin silloin sitä työtä on ilo tehdä ja voimatkin riittävät sen tekemiseen. Meillä on iso seurakunta, jolloin korostuu myös työyhteisötaidot. Eli sitä yhteistyötä täytyy tehdä laaja-alaisesti, monipuolisesti, moniammatillisesti niin, että hyödynnämme kaikkien ammattitaitoa ja osaamista. Ja se on juuri tämä tulevaisuuden haaste, että pystymme saamaan tästä henkilöstöstä ne parhaat puolet esiin ja kunkin omat lahjat käyttöön ja huomioidaan ne, jotka eivät välttämättä itse tuo itseään kovin esiin, mutta niitä ideoita sitten yllättäen syntyy, kun annetaan tilaa ja ideoinnin mahdollisuutta. Sillä luomme tätä yhteistä seurakuntakulttuuria ja rakennamme koko seurakuntayhteisöä. Tässä nyt on jotakin päällimmäisiä havaintoja. Myös tämä tasa-arvokysymys, että jokainen kokee olevansa omalla paikallaan tärkeä, häntä arvostetaan ja hän kokee työn mielekkyyttä ja merkitystä. Ja työmotivaatio on hyvin tärkeä asia jokaiselle työntekijälle. Myös sitten siinä puhuttiin viestinnästä ja siitä, että meidän täytyy tällaista medianäkyvyyttä kehittää, kuten tämäkin ohjelma juuri on vähän tämän pohjalta nyt saatettu liikkeelle. Ja sitten työyhteisön sisällä työn arviointia ja sitä prosessointia täytyy jatkuvasti tapahtua muutenkin kuin vain siinä vuosisuunnittelussa. Eli kun tehdään tilaisuuksia, niin kootaan myös se palaute ja käydään yhdessä läpi, että mikä siinä meni hyvin ja mikä on kehittämisen tarpeessa ja näin saadaan asioita eteenpäin näissä yhteisissä tilaisuuksissa, joita yhdessä rakennetaan. Tästä itse asiassa mennäänkin viimeiseen kysymykseen. Myöskin yritysmaailmasta on tuttu sanonta, että mikään ei tee niin hyvää tulosta kuin tyytyväinen työntekijä. Myöskin Kajaanin seurakunnalla on ammattitaitoinen ja sitoutunut henkilökunta, jota piispa Jolkonenkin kehui. Millä tavalla Kajaanin seurakunta pitää työntekijöistään huolta? Meillä on kyllä hyvin monipuoliset eväät tähän. Ja me on panostettu esimerkiksi työhyvinvointiin useita vuosia pitkäjänteisesti. Jos jotakin asioita ottaa esille, niin meillä on hyvin ammattitaitoinen henkilöstö ja sen takia halutaan panostaa tähän osaamiseen ja koulutukseen, työnohjaukseen. Ja sitten meillä on, voin sanoa, että paikallistasolla niin erittäin korkeatasoinen työterveyshuolto sekä ennaltaehkäisevä että sitten tämmöinen akuuttiin sairauteen liittyvät asiat. Ja monta muuta, eli tavallaan yksi tämmöinen painopiste on ollut nimenomaan henkilöstön hyvinvointi. Meillä on tällä hetkellä ehkä poikkeuksellisen korkeat sairauspäivät vuositasolla ja yksi tämmöinen painopistealue on puuttua nimenomaan niihin. Ja halutaan selvittää sitten, meillä on kaikenlaista yhteistyötä ollut työterveyshuollon kanssa ja tulee olemaan. Meillä on selkeät toimintatavat esimerkiksi työsuojeluun liittyvissä asioissa ja yhteistoimintamenettelyyn liittyvissä asioissa. Ja nyt ennen kaikkea lähitulevaisuudessa heti ensi vuoden alusta panostetaan sitten esimieskoulutukseen ja esimiesvalmiuksien luomiseen, että henkilöstöllä tavallaan olisi niin kuin hyvät puitteet. Ja väitän kyllä, että meillä nämä tekemisen puitteet, siis työvälineet, tilat, ja kaikki tämmöiset asiat niin on kunnossa. Kukaan ei ainakaan ole viime aikoina eikä viime vuosina niistä valittanut. Tällaisia aiheita ohjelmassa esillä tänä päivänä Kajaanin seurakunnan kuulumisia ohjelmassa näin uutena ohjelmana. Tämä ohjelma kuullaan uusintana siis nyt tulevana sunnuntaina ja uusi jakso uusin aihein jälleen ensi viikon torstaina. Oikein paljon kiitoksia vierailusta ohjelmassamme. Kiitos.